Kiitos Seppo ja Arja Nissinen, pääsin taas tänne todistamaan. Ja Arja Nissinen oli nähnyt tuossa kesällä niin joku semmoisen tosi voimakkaan profetian, joka koski mua. Ja se oli ihanaa kuultavaa. Ja mä en niin kuin ala sitä, mä oon helposti semmoinen tyyppi, että mä oon hyvin puhelias. Niin mä taas aloitan tämän mun puheen sillä, että mä pyrin pitää tämän sellaisena suhteellisen lyhyenä ytimekkänä, että ihmiset jaksaa kuunnella. Mä olin alavuodella puhumassa viime vuosi sitten toukokuussa ja se mun puhe oli yli 2 tuntia. Mutta mä olin perehtynyt, mä olin lukenut tosi paljon erilaisia raamatun kohtia. Ja siinä on hirveän paljon, että jos ihmiset jaksaa katsoa sen, niin siinä on tosi paljon niin kun oikeasti asiaa. Mutta että aina kun mä tuun puhumaan, niin mä rukoilen Pyhältä Hengeltä, että mä saan oikeat sanat, mitä sanoa. Niin kun, että meidän pitää pyrkiä tosiaan siihen, että me ei niin kuin omasta lihasta tavallaan niin puhuttaisi me omiin mielipiteitä ja omiin juttuja, vaan niin kuin sitä, mitä Herra niin kuin antaa niitä sanoja. Ja ensinnäkin, no varmaan ihmisiä kiinnostaa, niin kuin mitä mulle kuuluu ja näin edespäin, niin mä tänään saan kuulla tällaisen tosi ihanan ilouutisen, joka vahvistui, että mä pääsen takas Pyhään maahan Israeliin, niin lokakuun lopulla on lähtö tonne Israelin matkalla yhdessä mun äidin, uskovan äidin Marja Tukiaisen kanssa, niin siitä totta kai tuli tosi hyvä mieli ja oikein intoa lisää, että nyt kun pimeä syksy ja talvi on edessä, niin ihan päästä siihen paikkaan. Mä viime yönä taas mä rukoilin ja mä mietin, että mitä. Koska viime kerralla tästä kauan aikaa, kun mä täällä olin puhumassa ja mun puheet aina on sellaisia, että mä pyrin siihen, että mä toisin sitä ristin evankeliumia ja sitä evankeliumia esille, mitä lukee Raamatussa. Kun Jumala laittaa me tällaiseen asemaan, niin kuin mulla on ihan selkeä kutsumus tähän, että mä oon julkisuuden henkilö, Jumala haluaa, että mä evankelioin, koska mä oon uudesti syntynyt kristitty. Mä tulin 14-vuotiaan ensimmäisen kerran uskoon, elin luopiona 21-vuotiaasta lähtien jonkun, mä en muista kuinka kauan, yli 10 vuotta. Ja vuonna 2015, hyvin hyvin rankan kokemuksen jälkeen, mut vietiin helvettiin itse asiassa, ja mä huusin Jeesus Kristusta, ja hän pelasti mut sieltä. Mitenköhän, täytyy taas niin kun mä mietin tän, että mä olin viime kerralla, niin mulla ei oikeastaan ollut mitään, yleensä mulla ei mitään puhetta valmiina, minkä mä oon kirjoittanut, mä vaan puhun tälleen, niin kun, että mitä sanoja mä saan. Mä ajattelin, että mä aloitan tän rukouksella, tän kokouksen ja lyhyesti, niin mä puhun ensin vähän aikaa kielillä ja sitten sen jälkeen niin lyhyt rukous. Ja sitten odotan, että saan Herralta oikeat sanat, mitä sanoa. Ashititi lilivada rakatotolo anana rakatolo nikata shititi palavanana. Alolavada rakatositi lilivada rakututupava anakatototi pavanokototititi lilivada rakutusuduti vadarada takalana. Ashita talova, ashota totupava, aninka talova dano kuduti tipalava dano rukuta talava nakatatiti ni. Ashita talova dada rakutu tuta talava dada katatiti tililiva dana kadokoto shoto toloto katapalava nakatatiti timana. Ashota talova dada rakutu amalava ka atititi tipalava dana kadokuta talala anakata shoto amakata naniti timanaka. Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on kuningas. Jeesus Kristus on voittaja. Ja ne kaikki ihmiset ympäri maailmaa, jotka tällä hetkellä on eksyksissä, on sokeutettuja, sokaistuneita ja osa heistä itse asiassa aika paljon nyt, niin kuin on paholaisen palvonta lisääntynyt, ja osa ei tiedä itse, että he on possessed. Eli mikä on, te tiedätte possessed, riivattu. Monet ihmiset, mä oon huomannut, mulla on tullut aika paljon nyt semmosia niin kuin vastaan, jotka on riivattuja. Ja sit kun on sellaisia ihmisiä, jotka on ihan täynnä vihaa ja täynnä kaunaa ja täynnä katkeruutta, niin nehän on sellaisia henkivaltoja. Ja mitä meidän tulee tehdä,
näiden ihmisten puolesta, koska muhun on ottanut Suomessa nyt yhteyttä, otti taas. Ei tässä kauan aikaa, kun tuli taas yhteydenotto, että Johanna, tee rikosilmoitus tästä tyypistä, tee rikosilmoitus tosta tyypistä. Taas sua herjattiin, taas sua solvattiin, taas sua haukuttiin. Ja mä sain sellaisen sanoman, että jätä Jumalalle nämä ihmiset ja rukoile heidän puolestaan. Raamattu käskee, että rukoilkaa teidän vihamiesten puolesta. Ja sitten kun me eletään tällä hetkellä lopun aikoja, me eletään synnytystuskissa tällä hetkellä, ne tulee pahenee. Raamatussa sanotaan ihan suoraan näin, että jätä Jumalalle ja rukoilkaa niiden ihmisten puolesta, jotka teitä solvaa ja pilkkaa. Ja että jättäkää Jumalalle heidät. Ja tietysti rajansa kaikella, että onhan siellä sellaista, että sitten se menee niinku rikolliseksi se touhu. Ja sitten siinä vaiheessa, jos se mun kiusaaminen on mennyt välillä niin rajuksi, että se aiheuttaa niinku vaikuttaa mun henkilökohtaisen elämään, niin totta kai sen pitää myös puuttua. Eli ne ihmiset, jotka taas kirjoittaa mut, älä välitä, että anna olla, niin helppo heidän sanoa. Me ihmiset ollaan kaikki aika sillä tavalla itsekäitä, että mä oon huomannut, että sellaiset ihmiset ymmärtää toista parhaiten ja auttaa toisia, jotka on itse joutunut kokemaan vaikeuksia elämässä ja käynyt läpi enemmän vastoinkäymisiä. Mitä mä halusin puhua, niin tää on tällainen, te tiedätte kaikki tällaisen näkykirjan, David Wilkersonin kirjan, joka on kirjoitettu 1973. Ja tämä kirja on yllättävän pitkälle. Tämä on melkein, kun tämä on puolessa välissä, niin tämä kirja menee kirjaimellisesti samalla tavalla, mitä me nyt eletään, mitä maapallo elää. Ja siis se on uskomatonta. Ja tämähän on yksi monista profetioista. Näitähän on paljon. Sitten mä oon lukenut Hallinsi aika paljon. Hallinsi, Billy Graham, kaikki tietää jo Suomessa, että hän on mun suosikki evankelista. Tietysti nyt puhutaan, että he on kaikki vaan ihmisiä tietysti, mutta että Jumalan sanansaattajia. Mulla on paljon sukulaisia, jotka tuli Billy Grahamin kautta uskoon aikoinaan Helsingin stadionilla. Hän on pelastanut, hänen kauttaan siis pelastui miljoonia sieluja taivaaseen. Ja mä oon hengessä saanut koko ajan tämän sanoman, että tällä hetkellä taistelu käydään henkimaailmassa, mitä monet ihmiset, me emme nähdä sitä, missä se taistelu käydään. Mutta nyt on tosi kova sota meneillään sieluista. Ja se on hirveän tärkeä niin meidän kristittyjen, että ei ainoastaan niin tällaiset ihmiset, niin kuin, että täällä on useita puhujia niin on kokouksissa, jotka tulee tänne mikrofonin taakse puhumaan, niin tietysti niin meillä on jokaisella oma kutsumustehtävä, ja yksi mun kutsumus on ihan selkeästi evankeliointi. Mutta se on teidän kaikkien kristittyjen velvollisuus myös evankelioida ja kertoa tämä sanoma eteenpäin, että ottakaa Jeesus Kristus vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, pelastajana. Myöntäkää, että Jeesus kuoli ristillä teidän syntien tähden, myöntäkää teidän syntisyys, katukaa teidän syntejä, kääntykää siitä. Tässä on niin kuin lyhyesti ja ytimekkäästi sanottu tämä sanoma. Se on kristityn velvollisuus evankelioida. Ja tosiaan, niin kuin täällä on suurin osa varmasti tässä tilaisuudessa uskovia, mutta koska nämä tilaisuudet nauhoitetaan, niin mä yritän puhua sillä tavalla, että mulla on paljon sanottavaa siis ihmisille, jotka ei ole tulleet uskoon Jeesukseen Kristukseen. Mä katsoin, mulla itse asiassa, niin siis mun Facebook-sivut, mulla oli vajaa 5000 niin sanottua kaveria, että mä joudun poistamaan 1500 ihmistä sen takia, että siellä oli ihmisiä, suomalaisia valitettavasti, jotka kopioi mun tekstit ja valokuvat ja laittoi nettiä ja niin edespäin. Se auttoi jonkun verran, mutta nyt siellä kävi sillä tavalla, että mut estettiin kokonaan. Eli mä sain 30 vuorokauden bannin Facebookista. Sillä perusteella, että mä olin yhteen keskusteluryhmään kirjoittanut parilla lauseella niin kuin arvostelun homoseksuaalisuudesta. Ja se mun arvostelu ei ollut niin kuin tuomitseva. Eli siis mä en niin kuin antanut mitään tuomiolauselmaa kenellekään. Mä arvostelin vaan sen verran, että he eivät elä, niin kuin, että no mitä Raamattu siitä sanoo. Näin mä kirjoitin.
Ja siis pari lausetta ainoastaan. Mä kirjoitin, että Jumala rakastaa heitä, mutta he elää synnissä. Niin sen jälkeen, ei mennä kuin niin mulla rapsahti 30 vuorokauden banni Facebookiin. Ja tää on nyt 4. kerta jo, kun mut estetään sieltä. Ja mä juttelin amerikkalaisen evankelistan Brian Melvinin kanssa, ja hän varoitti tästä asiasta, että tämä tulee pahenee. Ja tämä tulee pahenee nyt nopea. Eli tässä voi mennä puoli vuotta tai vuosi, niin pikkuhiljaa tämä systeemi menee siihen, että Facebookissa ja YouTubessa kohta ei voi enää jakaa mitään muuta kuin eläinvideoita ja kokkausohjelmia. Että sinne ei kohta enää saa laittaa mitään muuta. Ja sitten ihmiset puhuvat, että okei, no, mutta sitten me jatketaan sitä, että me kadulla evankelioidaan, mutta kun sekin kohta tullaan kieltämään. Emme kauan. Et sen takia kans on yksi tosi tärkeä asia teille, jotka täällä kuuntelee, ja sitten nämä uskovat, jotka on tullut uskoon, siis niin kun, ottaa tämän sanoman vakavasti, että uskon sanomaan Jeesusta ei saa hävetä. Raamatussa on siitäkin kohtaa, että se, joka häpeää minun nimeään tämän elämän aikana, niin sitä minä tulen häpeämään isäni edessä. Ja sitten Raamatussa sanotaan hyvin selkeästi, siis kristityt on koko elämän, siis maailman historian ajan ollut enemmän tai vähemmän vainottuja. Ja koska Jeesushan oli kans, Jeesus oli vainottu, Jeesuksen seuraajat, heitä tullaan myös kiusaa ja pilkkaamaan. Mä katson tästä. Täällä on nimittäin hirveän paljon tätä sanomaa. Mä katsoin, eli siis mitä tulee Facebookiin, mä oon ollut ehkä vähän liiankin ahkera ton somen käyttäjä. Mä innostuin tosta tämmöisistä jostain jutuista, kun siellä on niin paljon siltä kiivasta keskustelua kaiken näköisistä eri aiheista. Mutta yksi juttu on semmoinen, niin kuin mihin mä itsekin olen, en mä voi sanoa, että mä oon syyllistynyt sillä tavalla, mutta että mikä mulle on tullut välillä niin kuin päälle, niin mulla on tullut hirveän kova pelko. Ja sit viime yönä, kun mä rukoilin ja mä kävin näitä asioita läpi, ja mä huomasin, että Facebookissa on hirveän paljon uskovia kristittyjä ihmisiä ympäri Suomea, jotka pelkää. Hirveästi on täällä on pelkoa ja sit on tuomiohenkeä. Jeesushan, te tiedätte, mitä Jeesus sanoi fariseuksista. Se itse asiassa, tai siellä on tosi raju teksti. Siellä sanottiin näin, Jeesus sanoi fariseuksille, että te kyykäärmeen sikiöt. Että te ette peri Jumalan valtakuntaa, te estätte heiltäkin pääsyn sinne, jotka sinne vois mennä. Eli ihmisellä ei sillä tavalla niin kuin kenelläkään oikeutta alkaa tuomitsee toisia uskovia, että hei, tää on nyt huono, toi on sellainen, toi on tällainen ja muuta. Yksi ongelma meillä on se myös, että me niin kuin tunnetaan myöskään henkilökohtaisesti ihmisiä. Niin me ei tiedetä, niin kuin, että mistä me puhutaan. Mutta joka tapauksessa niin mä menin tähän kirjaan, tähän David Wilkerson näky, josta puolen välin asti niin maapallossa kaikki on jo toteutunut. Se tarkoittaa sitä, että me ollaan paljon pidemmällä ilmestyskirjaa elokuun aikaa kuin ihmiset edes tietää. Ja sit mä sain tämmöisen sanoman, että ihan älyttömän monet uskovat nukkuu. Että he ei ymmärrä tätä, että niinku, et missä on kyse, missä me mennään. Eli tämän kirjan taustalla lukee tämä, että tämä on edelleen ajankohtainen, totta kai tämä on ajankohtainen, koska tämä kertoo näistä päivistä, missä me nyt ollaan. Eli me ollaan viimeinen sukupolvi. Ja viimeinen sukupolvi, se tulee siitä, kun Israel itsenäistyi vuonna 1948. Raamatun mukaan sukupolvi on 70-80 ikävuotta. Kun te laskette tästä vuodesta 1948 70-80 ikävuotta eteenpäin, niin siitä te näette tämän, että plus näistä kaikista ajanmerkeistä, maailmanmerkeistä, kaikista mitä ympäri maailmaa tapahtuu. Ja tässä tausta, siis tämän kirjan takana lukee näin, että maanjäristyksiä ja nälkää, hillitön inflaatio ja talouselämän järkkyminen, avioerojen määrän lisääntymistä, rehoittava pornografia mieltymistä huumeisiin, väkivaltaa, vihaa ja pelkoa. Mutta mä katsoin, koska siis mä en voi sillä tavalla, mä en ole niinku referoinut tätä kirjaa. Mä olisin voinut tehdä sillä, että mä otan täältä kohtiin, niin kuin mä puhuin alavuudella. Mä referoin Billy Grahamin viimeisen kirjan, siellä missä minä olen. Mutta
Mä otin tästä nyt muutamia kohtia esille sen takia, että mä just se, että mä huomasin, että millaisia keskusteluryhmiä Facebookissa on, jossa on paljon kristittyjä, ja kuinka paljon siellä on pelottelua, ja kuinka paljon ihmiset pelkää. Niin mä sain tällaisen kohdan tästä kirjasta. Rakas ystävä, kuule mitä Pyhä Henki sanoi minulle, eli tämä on David Wilkersonin profetia. Vain 4 pientä sanaa, kuitenkin niin voimakasta, että ne herättävät minussa kirkkaan uuden toivon ja uskon. Nuo 4 pientä sanaa ovat: Jumalalla on kaikki hallinnassaan. Juuri niin, kaikki on hallittavissa. Huolimatta maanjäristyksistä, näänhädästä, rutoista, raesateista, tappavista lämpöaalloista, tulvista, pyörremyrskyistä ja kulkutaudeista, luonto on hallittavissa. Kaikki, mitä me nyt näemme tapahtuvan, on ennustettu Jumalan sanassa. Mitään ei voi tapahtua luonnossa tai luonnolle, ellei Jumalamme sitä salli. Raamattu ennustaa, että Jumala vuodattaa vihansa tämän maan päälle päästämällä valloille luonnonvoimat, varoittaakseen ihmiskuntaa tulevasta tuomiosta. Jumala hallitsee, ohjaa luontoa, eikä sitä voi ylittää rajoja Jumalan sallimatta. Ja sitä siteerataan Jobin kirjaan. Eli te tiedätte Jobin kirjan, Job on yksi esimerkki Raamatusta tällaisesta henkilöstä, joka sai kärsiä. Itse asiassa hänellä antiin kaikki muut kärsimykset, mutta henkeä ei viety. Ja sitten siellä on niin oma tarkoituksensa koko asialla. Sitäkään ei tapahtunut Jumalasta sallimatta. Loppujen lopuksi se kääntyi sillä tavalla, että Jobilla annettiin 2 verroin, vai oli se 3 verroin kaikki takaisin. Jumalan lapsi, sinun ei tarvitse enää pelätä luonnon kahlehtimatonta voimaa. Jumala on yhä tulvan kuningas. Hän kutsuu, kurittaa ja kehottaa kaikkia lapsia kiinnittämään huomion ajan merkkeihin. Mutta uskoville on olemassa pakopaikka. Raamattu todistaa, Herran enkeli asettuu niiden ympärille, jotka häntä pelkäävät ja pelastaa heidät. Jos luotat Jumalaan, voit kohdata jokaisen onnettomuuden ja lausua luottavaisena. Minun Jumalani puhuu tälle maanpiirille ja hänen voimansa paljastuu. Minä seison tyynenä ja näen pelastuksen Herrassa. Vieläpä saatanakin on hänen hallinnassaan. Kuten Jobin kohdalla, Jumala voi antaa sen puuttua maallisiin ja aineellisiin tavaroihin. Muistakaa tämä, eli siis pahallinen voi puuttua maallisiin ja aineellisiin tavaroihin, jotka ovat ympärilläsi. Mutta se ei voi omistaa sinua tai ryöstää sinulta uskoasi Jumalaan. Paholaisen valta on rajoitettu. Ja jopa nuoret kristityt voivat ajaa sen tiehensä yksinkertaisesti vastustamalla sitä Jumalan sanalla Kristuksen verellä. Jeesuksen Kristuksen veressä on kaikkein suurin voima. Ja sitä paholainen pelkää kaikkein eniten. Ja maailmassa on ihan älyttömän paljon väärää oppia. Mä katson amerikkalaiset sivustoilta, siellä väitettiin näin, että siinä ei ole muka voimaa. Että se ainoastaan se veri voi puhdistaa meidät synneistä, mutta siihen se voima loppuu. Ei pidä paikkaansa. Koetelkaa kaikki henget. Raamatussa myös sanotaan, että rakkaani, älkää kaikkia henkiä uskoko, vaan koetelkaa henget. Raamattu sanoo, vastustakaa paholaista, niin se teistä pakenee. Kuulostaako tuo häviöltä? Tuoko se mieleen voittoonsa paholaisen? Kuulostaako se siltä, että kristityt ei pitäisi pelätä pahan hengen omistusta? Ei koskaan. Mä ajattelin, että mä sen takia puhun näitä, niin kuin, mä halusin puhua niin kuin rohkaisevia sanoja. Sen takia, että en mä niin kuin halua tälleen, tämä kuulostaa ehkä oudolle, jos mä sanon, että Suomessa nimenomaan on paljon pelkoa. Totta kai sitä ympäri maapalloa, että tämä on tarkoitettu kaikille ihmisille. Mutta tässä on mun mielestä hyvää tekstiä. Jumalalla on kaikki hallinnassa ja me olemme hänen hallinnassaan. Älä koskaan pelkää saatanaa. Herran pelko on viisauden alku. Mistä sitten oletkin saanut pelon hengen, et ole saanut sitä Jumalalta? Kuinka voit suvaita sitä? Vapaudu siitä, koska Jumalan sanoma tällä hetkellä, tätä hetkeä varten on, sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Saatana voi yrittää hukuttaa sinut saastaan ja likaan ja kiusata sieluasi kaikella mahdollisella tavalla ja pahalla. Se voi vainota sinua ja se Kristuksen viholliset voivat pilkata ja vihata sinua. Voit joutua rahattomaksi, jolloin sinun täytyy rukoilla jopa seuraava ateriaasi. Sinun oma perheesi voi vihata sinua ja hylätä sinut, ja lähimmät ystäväsi voivat luopua sinusta. Mutta Jumalan silmät ovat vanhurskasten yllä, ja hänen korvansa kuulevat heidän rukouksensa.
Meidän ei tarvitse pelätä ketään, joka voi tuhota ruumiin, mutta meidän tulee pelätä ja kunnioittaa häntä, joka voi tuhota sielun. Mikään valta taivaassa tai maan päällä ei voi liikuttaa ihmisen luottamusta uskoa Jeesukseen Kristukseen. Ei paholainen eikä ihmisvalta voi tuhota sielua. Sinä ja minä, kaikki mikä koskee meitä, on hänen hallinnassaan. Tuosta vaan sen verran, että siis Raamatussa on kohta, että meidän ei tule pelätä maailmassa oikeastaan mitään. Helppohan tämä nyt on sanomalla inhimillisiä ihmisiä. Mutta meidän pitäisi pyrkiä siihen, että meidän ei tarvitse pelätä kuolemaa, me kaikki kuollaan. Tai ei tiedetä tietenkään sitä, että milloin ylöstempaus tulee, että ehditäänkö me kuolla. Mä oon rukoillut ja toivon paljon sitä, että ylöstempaus tulisi mahdollisimman pian, koska tämä maapallon tilanne vaan koko ajan pahenee ja ihmiset sekoo vaan entistä enemmän. Kun katsoo maailman meininkiä, niin se on tosi hurjaa. Tässä vielä mä siteeraan vielä jonkun verran tämän Wilkersonin kirjaa. Kärsikö rahan arvo? Tulkoon lomakausi ja huonot ajat, työttömyys ja pelko. Anna saasten ja inflaation tulla. Anna olla sotia ja huhuja sodista. Hajotkoot yhteiskuntarakenne. Kulkeko vain ihmiskunta tuhoaan kohti. Todelliselle Jumalan lapselle kaikki on silti hallittavissa. Se ei merkitse mitään, mikään ei voi vahingoittaa niitä, jotka viipyvät hänen kaikkivaltiassa suojassaan. Kaikkivaltian turva on suurempi kuin mitkään pelot ja varjot, joita tämä aika luo. Jumalan lasten ei tarvitse pelätä mitään pahaa. Jumala on iankaikkinen Herra. Jumala on luonut avaruuden, koko maapallon, kaiken. Jumala on kaiken yläpuolella. Jeesus Kristus on Herra. Ja Jeesuksen kautta ihminen pelastuu taivaan kotiin. Eli mä en sen enempää siteraa tätä kirjaa. Mä sanon taas tämän saman asian. Tää on hyvä toistaa tätä samaa juttua. Humanismi on paholaisen vale. Yksi miljoonis niistä. Te tiedätte, ja siis täällä niinku kameran takana on ihmisiä, siis varmaan paljon on ei-uskovia, jotka tätä puhetta kuuntelee, niin Raamattu on pyhä kirja, Raamattu on totta. Ja siellä on kerrottu kaikki tarkalleen, että miten maapallo alkoi, sai alkuunsa alkukertomuksesta asti. Ja siellä on kerrottu se, että miten tämä paholainen, mistä lähti liikkeelle. Elikkä se oli tämmöinen korkeimmassa arvossa oleva arkkienkeli, joka ylpistyi ja halusi Jumalan tilalle. Ja hänet karkotettiin taivaasta ja tämä paholainen otti 1/3 enkeleistään mukanaan. Mutta elikkä 1/3 tarkoittaa sitä, että suurin osa enkeleistä jäi kuitenkin Jumalan puolelle. Elikkä heitä on enemmän, paljon enemmän. Ja kun Jeesus kuoli ristillä, niin silloinhan paholainen voitettiin jo. Ja sen takia, kun Jeesus kuoli ristillä, niin siis mä en tajunnut, ennen kuin mä tulin uskoon, niin mä en ymmärtänyt sitä. Mä puhuin sitä monta kertaa, että mikä ihmeen, mikä tää juttu on, että Jeesus kuoli ristillä. Siis miksi ja minkä takia ja miksi Jeesuksen piti kuolla ja mikä tää on tää asia. Ja sit kun mä tulin uskoon, niin kaikki laput ja kaikki sokeus, mikä mun silmien edessä oli ollut, niin yhtäkkiä putos. Ja mulla kirkastui kaikki. Ja mä tajusin sen vihdoinkin. Että siis Jumala lähetti oman poikansa Jeesuksen Kristuksen maailmaan, jotta sen kautta, että me otettaisiin ihan, ei vaan uskota hänen nimellisesti, vaan otetaan hänet henkilökohtaisena vapahtajana vastaan ja tunnustetaan synnit. Ja nämä ihmiset, kaikki jotka kuuntelee nyt kotona tätä videoa, niin mä sanon teille, että tänään on pelastuksen päivä. Älkää odottako huomiseen. Ja te, jotka nyt olette kotona, niin menkää polvirukoukseen. Ja tulkaa Herran eteen ja rukoilkaa, laittakaa kädet ristiin. Ja rukoilkaa Jeesusta Kristusta, rakas Herra, mä haluan ottaa sut vastaan henkilökohtaisena vapahtajana, pelastajana. Mä tunnustan olevani syntinen. Mä kadun mun syntejä. Anna ne, rakas Herra, mulle anteeksi. Ja anna mun pelastua taivaan kotiin. Raamatussa on tärkeä kohta, jossa sanotaan, että se, joka suullaan tunnustaa, että Jeesus on Herra ja sydämessään uskoo, niin se pelastuu. Siellä on paljon tällaisia kohtia.
Ja ne kohdat ei jatku niin, mutta jos pukeudut näin, mutta jos teet näin, niin sitten et pelastukaan. Kun siis siellä on ihan selkeät kohdat roomalaiskirjassa myös, se joka huutaa Herraa avuksen hädässään pelastuu. Ja silloin kun mut 2015 vietiin helvettiin hetkeksi, se on kaikkein kauhein järkyttävin kokemus, mitä mulla on koskaan ollut. Niin mä huusin täyttä purkkuu siellä, että Jeesus pelastaa mut. Ja Jeesus antoi mulle armon pelastua. Ja sit sen jälkeen mä oon nähnyt useita näkyjä, mut yksi sellainen näky, mikä mulla on toistunut nyt useamman kerran, koska mä oon saanut välillä näitä henkivaltoja hyökkäyksiä. Mä uskon, että tosi monet uskovat saa hyökkäyksiä. Suurin osa varmasti. Erilaisia. Mä oon nähnyt monta kertaa sen jälkeen, kun mä oon saanut hyökkäyksiä ja rukoilu, niin mä oon nähnyt sateenkaaren. Ja siis nyt mä en puhu siitä okkultistisesta sateenkaarimerkistä, enkä siitä, missä on 6 väriä. Vaan mä puhun Jumalan sateenkaaresta, joka on covenant sign. Eli tämmönen lupauksen merkki, ja siinä on 7 väriä. Ja kun mä näin sen Jumalan, mulle näytettiin sateenkaaren merkki, niin siis Jumala puhui mun henkeen, Jumalan henki. Ja Jumala puhui mun henkeen 4 tunnin ajan. Ja Jumala sanoi mulle näin, että hän sanoi, että nyt on taistelu sieluista. Ja pelastukaa ja pelastakaa niin kuin taivaan kotiin Jeesuksen Kristuksen luokse, jonne me kuulutaan niin monta ihmistä kuin ikinä vain mahdollista. Tämän elämän tarkoitus, sitä monet miettii, miksi me ollaan täällä, mikä on elämän tarkoitus. Sekin selvisi mulle sen jälkeen, kun mä tulin uskoon. Meidän elämän tarkoitus on pelastua taivaan kotiin Jeesuksen luokse ja viedä sinne niin monta ihmistä, kun me ikinä vaan pystytään. Sitten mä siteeraan Raamattua. Mä sain mun isältä Markku Tukiaiselta lahjaksi Raamatun, joka on tää vanha painos 33-38. Ja mä luin rinnakkain tätä uuden painoksen kanssa ja mä huomasin, että näissä on hirveän suuria eroja. Sen takia mä oon suositellut kaikille ihmisille, että jos vaan teillä on mahdollista, niin hankikaa vanha painos. Ja sit mä sain just tässä rukouksessa, kun mä kysyin Herralta, että mitä hän haluaa, että mä puhun täällä tilaisuudessa, niin mä sain tällaisen sanomaan, että varoita ihmisiä hyvin nopeasti tulevasta, mikä itse asiassa on tullutkin jo maailmaan, niin pedonmerkistä. Ja siitä pitää varoittaa. Mä itse asiassa mä olin Tukholmassa yhdessä haastattelussa ja siellä mä varoitin sit merkistä. Se ehti olla 2 päivää se video YouTubessa, kun se poistettiin sieltä. Koska sitä ei ole julkisesti, mun mielestä musta ei ole sellaista videoa, missä mä sanoisin tämän julkisesti. Tällaisen käskyn mä sain, että sitä pedonmerkkiä, niin sitä pitää varoittaa. Ja sitähän taas on tietysti usko vielä eri käsityksiä, että mikä se on. Mutta miten mä oon käsittänyt asian, ja mä taas sanon, että koetelkaa kaikki, koska siis enhän mä voi tätä varmasti tietää. Mutta mä uskon hyvin vahvasti, että se on RFID, tämä mikrosiru. Jonka on ottanut jo 10 000 tai ehkä siis no enemmän, 10 000 ihmiset pelkästään Ruotsissa. Tukholmassa on ottanut 10 000 ihmiset mikrosirun käteen ja he järjestää bileitä ja juhlii sitä. Ja se aika tosi ovelasti tuodaan ihmisille, että nyt on kehittynyt teknologia, koska se tulee hitaasti, pikkuhiljaa. Sillä tavalla se on tullut koko ajan, se on vuosikausi, että meillä on nämä lähimaksut, nyt on niinku korteissa lähimaksut, niissä on ne sirut. Paina vaan tossa noin ja sit sä heilutat korttia. Ja sit meillähän kännyköissä, meillä on joka paikassa on niinku näitä tätä vähän samaa niinku teknologiaa. Ja sitten nämä uudet rahat, bitcoinit ynnä muut. Ja nämä kaikki niinku ajaa sitä samaa asiaa läpi. Että pikkuhiljaa pyritään, vaan tullaan tekemään niin, että koko maapallo orjuutetaan. Ja ihmiset orjuutetaan tämän merkin valtaan. Mä oon
lähestulkoon Raamatun perusteella sitä mieltä, että se mikrosiru on perämerkki. Mutta tässä on yksi asia. On paljon ihmisiä, jotka väittää, että se ei ole. Että se tulee olla joku muslimien tämmöinen verimerkki esimerkiksi, mitä viime vuonna Jerusalemissa konferenssissa sanottiin. Se voi olla, että se on mahdollista. Voi olla, että tämä mikrosiru on joku perämerkin esiaste ja sitten on tulossa joku vielä pahempi muslimien verimerkki. Mutta sitten huolimatta, että jos se mikrosiru ei ole perämerkki, niin älkää silti ottako sitä. Älkää ottako sitä mistään hinnasta. Siis vaikka sillä vaaralla, että kuolee nälänhätään tai ettei tule niin kuin, mä uskon kyllä, että Jumala pitää omistaa huolen. Niin kuin David Wilkersonin kirjassa äsken luki. Mutta älkää ottako sitä. Koska siis ei ole olemassa mitään vakavampia asioita kuin kysymys, missä sinä tulet viettämään iankaikkisuutesi. Missä? Tämä elämä on vasta lyhyt väliasema kohti ikuisuutta. Ja tämän elämän jälkeen on olemassa tasan kaksi paikkaa, taivas tai helvetti. Ei ole olemassa muuta. Ei ole olemassa jälleen syntymistä. Ja sitten humanismista mun piti sanoa sen verran, että silleen, että se on paholaisen vale. Että ei ihminen pelastu omilla hyvillä teoillaan. Ei kukaan meistä ole niin hyvä, että me päästäisiin omilla hyvillä teoillamme taivaaseen. Ja se, että me käydään omatuntoa jotenkin vähän niin kuin autetaan, että käydään kirkossa sunnuntaisia, eletään niin sanotusti kunnollista hyvää elämää. Ja sitten me luullaan, että sillä tavalla me perittäisiin taivaspaikka, niin se ei pidä paikkaansa. Ja mitä tulee tähän perämerkkiin, niin mä luen Johanneksen ilmestyskirjasta luku 13. Ja täältä. Mä luen, täytyy katsoa, mistä jakeesta mä aloitan. Joo, 13, eli Johanneksen ilmestyskirja, 13 luku ja 5 jae. Ja sille annettiin, tässä puhutaan siis tulevasta antikristuksesta. Ja sille annettiin suu puhua suuria sanoja ja pilkkapuheita ja sille annettiin valta tehdä sitä 42 kuukautta. Ja se avasi suunsa Jumalaa pilkkaamaan, pilkatakseen hänen nimeänsä, hänen majansa, niitä, jotka taivaassa asuvat. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimot. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä. Jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämän kirjaan hamasta maailman perustamisesta. Jos kenellä on korva, hän kuulkoon. Jos kuka vankeuteen vie, niin hän itse vankeuteen joutuu. Jos kuka miekalla tappaa, hänet pitää miekalla tapettamaan. Tässä on pyhien kärsivällisyys ja usko. Ja minä näin toisen pedon nousevan maasta ja siellä oli kaksi sarvea, niin kuin karitsan sarvet, ja se puhui niin kuin lohikäärme. Ja se käyttää kaikkia ensimmäisen pedon valtaa sen nähden ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä jonka kuolin haava parani. Ja se tekee suuria ihmeitä niin, että se saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita se sallittiin tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava ja se virkosi. Ja sille annettiin valta antaa pedon kuvalle henki, että pedon kuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Ja se saa kaikki, pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikean käteensä tai oksaansa. Ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen luku. Tässä on viisaus, jolla ymmärrys on, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku. Ja se luku on 666. Selkeätä tekstiä. Mä ihmettelen, että minkä takia ihmiset vääristelee ja muuttelee näitä kaikkia tekstejä. Tässähän se on selkeästi. Jos ajatellaan sitä mikrosirua, miksi se on nimenomaan käteen tai oksaan? Ja sen sirun luku on 666. Nämä on tietysti rajuja asioita, mutta ei nämä ole mitään Johanna Tukiaisen omia keksimiä asioita. Nämä lukee Raamatussa. Lukekaa itse Raamatusta nämä. Ei tämä Raamattu ole mikään hyssyttelykirja.
Että joo, että kaikki olkaa vaan ihan siellä rauhassa ja hyviä kaikkea, vaan siis täällä on, Raamat on ihan täynnä varoituksia. Ja tää oli sellainen asia, niin kuin mitä mä koin, että mä sanon, niin kuin tuli mun sydämelle, että varoitus siitä, että sitä ei pidä ottaa. Ja sit se, että varmasti tuossa vaikeita aikaa ja niin edespäin, mutta kyllä Jumala pitää omistaa huolen. Ja David Wilkerson ja Brian Melvin, ja no David Wilkerson on esimerkiksi, Brian Melvin asuu USA:ssa, eräs tämmönen mun evankelista kaveri. Mutta siis, että tosi monet näistä ihmisistä uskoo siihen, että kun on tulossa 7 vuoden tää kärsimysten aika, niin hyvin monet uskoo siihen, että kun se ensimmäinen 3,5 vuotta on ahdistuksen aikaa, lopulta vihan aikaa, niin että meidät ylöstemmataan sit vihan ajasta pois. Se ajankohta, milloin se tapahtuu, niin sitähän ei tiedä kukaan muu kuin Jumala. Ei edes poika itse, ei edes Jeesus tiedä sitä. Mutta se tulee kuin varas yöllä. Ja sen takia niin kuin Raamattu käskee myös, että valvokaa. Sillä te ette tiedä, milloin se hetki voittaa. Ja vielä niin kuin mä katson tästä, koska me eletään tällä hetkellä tosiaan niin kuin näitä synnytystuskia, jotka on jo hyvin pitkällä, ne on kestänyt vuosikausia. Ja yksi asia, mikä niihin liittyy, on noin väärät tällaiset puhujat. Tai siis tällaiset, esimerkiksi ihmiset, jotka sanoo, että hei, kun sä oot uskossa, niin sulla on oikeus vaatii Jumalalta hirveän paljon rahaa ja niin edespäin. Jos me ajatellaan Raamatun sanomaa, mikä Raamatun sanoma on siihen, niin sehän on just päinvastainen. Rahan kaiken pahan alku ja juuri, ja niin kuin Raamatussa käsketään, että varoittakaa heitä, jotka on rikkaita, ettei kiinny siihen omaisuuteen eikä siihen rahaan. Ja mä katsoin tässä just vähän aikaa sitten Billy Grahamin videon Will the World End, joka on siellä mun Facebook-sivuilla. Onneksi mä en laittaa sinne paljon evankeliointia ennen kuin mut bannattiin, koska nyt ihmisellä on kuukausi aikaa katsella niitä videoita. Niin siinä se Billy Graham kanssa puhui tästä rahasta, että varoittakaa ihmiseltä rikkaita ja älkää panko teidän niin kun, toivoa ja uskoa niin kun, rahaan. Totta kai niin kun, me tarvitaan rahaa kaikki, mutta siis, kunhan mistään asiasta elämässä ei tule niin kun Jumalaa, siis sillä tavalla, että mikään ei saa tässä elämässä olla tärkeämpää kuin Jumala. Jumalan pitää tulla numero ykkösenä. Ei saa niin kuin kaikki aviopuoliso, lapset, perhe, mikään ei saa kuulumaan edellä. Sitten tästä mä vielä sen verran siteeraan, en mä tässä enää puhu kuin ihan lyhyesti, mutta siteeraan David Wilkersonia, koska täällä on useita puhujia tässä vielä, niin siteeraan tästä Paavalin ennustuksista. Että millaisia on nämä lopun ajan ihmiset. Mutta tiedä se, että viimeisenä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmille tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hiilittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Jos te nyt ajattelette niin kuin tämän, mitä mä luin, niin tällaisiahan ihmiset nykypäivänä valitettavasti hyvin pitkälle on. Ja mä sanon, että kaikki ihmiset on tällaisia, mutta tämmöinen useimpien rakkaus valitettavasti kylmenee. Ja sit näistä, kun mä oon loppuajoista, mä oon aika paljon saarnannut evankeliumia. Mä katson hirveän paljon niin kuin englanninkielisiä videoita ja muita. Ja Amerikassa niin siellä on ihan hirveästi varoituksia loppuajoista ja näistä. Niin yksi juttu, mitä mä katsoin, niin on se, että niin tää litania, mitä mä luin, että millaisia loppuajan ihmiset, niin yksi on se, että näihin aikoihin kuuluu myös lopun aikojen pilkkaaminen. Eli ne ihmiset, jotka varoittaa näistä ajoista, niin heitä pilkataan.
ja heille nauretaan. Ja sitten jos ajatellaan tätä, että monet ihmiset on itserakkaita ja ylpeitä, niin mitäköhän täällä ympäri maailmaa nyt on nämä kulku, että jos on satoja tuhansia ihmisiä, niin kulkee nimellä pride, eli ylpeys. Ja mä oikeastaan, sitten on toinen tämmöinen David Wilkersonin kirja, tässäkin on hirveästi, mutta siis mä en tosiaan sen takia, että tämän nyt tämän päivän aikana on tulossa nyt muita puhujia tänne, niin en ala enempää noita kirjoja siteeraamaan, mutta sen verran jo sanon, että no sen mä varoitin jo ton, mitä piti varoittaa. Ja se, mä en muista enää nyt sen, mutta se löytyy kyllä netistä tämä, joka tämän kehitti tämän sirun alun perin. Ja hän tuli uskoon sit myöhemmin. Ja hän on 20 vuoden ajan varoittanut ihmisiä ympäri maailmaa, älkää ottako sitä sirua ihan alla. Ja sitten vielä tosta, että tietysti valitettavasti uskovien piirissä on myös paljon pahan puhumista ja panettelua ja arvostelua ja näin, niin sen mä vielä sanon, että yhteisestä rakkaudesta teidät pitäisi tuntea, ja tunnetaan siis, yhteisestä rakkaudesta. Ja Jumalan rakkaus ja niin kuin semmoinen rakkauden henki, niin se on se, minkä mä koen, että se on hirveän tärkeetä. Ja valitettavasti joissakin seurakunnissa, missä mä oon käynyt, he voi olla oikeasti, mä oon tavannut monta tosi hyvää pastoria, mutta sitten ne ihmiset, jotka kuuluu tiettyihin seurakuntiin, niin he on sitten ollut hirveän lakihenkisiä. Et, siis se on niinku tärkeetä, että love never fails, mutta mä sanoisin tähän myös niinku vielä tärkeämmän jutun, että God never fails. Olkaa siunattuja Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Amen.